Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa me ollaan täällä puhumassa mun oikomishoitoprojektista, mikä starttasi silloin kesäkuussa, jolloin mä oon tainnut viimeksi tehdä sen yhteistyövideon tästä projektista. Eli tää video on myös toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Hammas Mehiläisen kanssa, nimenomaan tän Hammas Mehiläisen täällä Lahdessa kanssa, jossa mä oon nyt siis käynyt. Ja mun hammaslääkäri on ollut siis Sanna Kartano, ja oon ollut kyllä häneen ihan tosi tyytyväinen. Mutta tänään mä haluan käydä lyhyesti tähän alkuun vähän semmosia yleisiä fiiliksiä ja muutamia faktoja tästä oikomishoidosta, ja sen jälkeen mä vastaan vielä teidän kysymyksiin, mitä mä kysyin mun Instagramissa. Ihan yleisesti mun fiilis tästä koko oikomishoidosta on tosi hyvä. Musta tuntuu, että kaikki on mennyt aika helposti ja yksinkertaisesti sitten, kun tähän tottui ja tästä sai tavallaan semmoisen rutiinin. Aluksi oli tietenkin vähän hassua, kun noi laitettiin mulle suuhun noi kalvot tai alkoi niitä käyttämään, niin kaikki puhe ja kaikki tuntui aluksi vähän siltä, että apua, että totuks mä tähän ikinä, ja tuntui siltä, että tottuuks tähän tunteeseen ikinä, kun ne kalvot on suussa. Mut pakko sanoa, että siihen tottui tosi nopeasti. Ja mullahan on ollut tosi lyhyt tää oikomishoitojakso, että kokonaisuudessaan 15 viikkoa oli se arvio, mitä sanotaan, että siinä ajassa mun hampaat saadaan siihen kuntoon, että ne on suorat ja siellä ei ole enää mitään vinoja kohtia ja saadaan se purenta myös sillä tavalla vieläkin paremmaksi, mutta totta kai aina voi olla, että se venyy muutamalla viikolla sinne tänne. Mutta lähtökohtaisesti toihan on tosi lyhyt aika, koska mitä mä lueskelin, niin keskimäärin nämä Invisalign oikomishoidot kestää sen 12-18 kuukautta, eli tosi monilla se on se vuoden. Tässä tullaankin siihen, että tää on niin yksilökohtaista ja riippuu aina tapauksesta, niin sen takia ei voida yleisesti sanoa, että Invisalign hoito kestää aina vaikka sen 4 kuukautta, niin kuin nyt mulla on kestänyt. Mä oon kuullut tapauksia 1,5 vuodesta ja sit mä oon kuullut tapauksia muutamasta kuukaudesta. Et ne vaihtelee tosi paljon. Niin kuin varmaan moni teistäkin miettii, niin mullahan ei ollut ihan hirveän isoja sellaisia vinoumia siellä hampaissa. Ja just monet mun ystävätkin on kysynyt, että aijaa, et säkö teit oikomishoidon, että oliks sul muka jotain? Ja ihan hirveestihän mulle ei ollut semmoista näkyvää, niin kuin isompaa vinoumaa. Mut sit kun tarkemmin katto, niin kyllä siellä oli itse asiassa yllättävänkin paljon sellaisia kohtia, mitkä vois oikoa. Ja mähän en tosiaan lähtenyt tähän oikomishoitoon vaan silleen, että mä marssin lääkärille ja sanoin, että mä haluan oikomishoidon, vaan mut passitettiin tähän tämmöiseen konsultaatioon, missä hampaat skannataan läpi ja katsotaan, että mikä se tilanne siellä on. Eli musta otettiin eri kulmista kuvia sellaisella Invisalignin omalla tavallaan arviointi- tai konsultaatio-ohjelmalla, se hammaslääkäri siis otti, ja sit se ohjelma antaa sen suosituksen siinä konsultaatiokäynnissä, että suositellaanko sulle ylipäätään Invisalign-hoitoa, että se pystyy se appi tavallaan arvioimaan siitä sun hymystä ja purennasta sen, että onko se hoito tarpeen, ja jos se on, niin pystyisikö sillä auttamaan tilannetta. Eli 15 viikkoa on yhteensä tää mun hoitojakso. Tää alkoi kesäkuussa ja tää päättyy nyt lokakuussa, eli mulla on noin 5 viikkoa jäljellä. Mä oon siitä kyllä tosi innoissani ja aika on mennyt ihan hurjan nopeasti. Alukshan mua vähän ahdisti se, että että just kesällä tää alkaa ja miten kaikki kesän niinku grillailu ja kaikki istuskelu tai illanistujaiset, että kun napostellaan ja syödään kaikkea, että sit kun mulla on nämä kalvot, niin mä en voi koko ajan pitää näitä pois suusta. Mä kerron kohta vähän lisää käytännössä, miten nämä toimii, mutta siis tuli vaan semmonen, että että miksi just nyt kesällä, ja kun kyllä nämä kalvot kuitenkin vähän näkyy mun suussa, niin mua ahisti aluksi sekin, että jotenkin, että kesällä on sikana kaikki juhlia ja sit mä menen nää suussa sinne, mikä on ihan tyhmää ajatella, koska miksi pitäisi nolottaa, mutta mä oon rehellinen, musta tuntui aluksi siltä. Mut sit just kun tähän tottu ja oikeasti loppupeleissä nämä on niin huomaamattomat, että jotenkin sit vaan tuli semmonen, että no hei, että nyt mulla on tää prosessi käynnissä, mä haluun tän oikomishoidon todellakin, niin nyt se vaan on ja se nyt sattui tähän kesään ja ei sille mitään voi. Niin tavallaan sit pääs aika nopeasti kyllä yli. Nää kalvot toimii tosiaan silleen, että näitä suositellaan pitämään se 20-22 tuntia vuorokaudesta suussa. Eli käytännössä melkein koko vuorokauden. Se muutama tunti, mitä sinne jää, on laskettu silleen, että siihen mahtuu sun päivän ruokailut. Mä en kellota mun ruokailuja, toi kuulosti siltä, mutta tavallaan jos sä lasket tosta, että paljon niitä tunteja jää, niitä jää se 2-4, mitä sais olla ohjeiden mukaan ilman kalvoja, niin se aikahan menee käytännössä just nimenomaan sit siihen ruokailuun. Jos on ollut jotain kuvauspäiviä tai tommosia, niin mä oon kuvauksiin ottanut yleensä tän ylärivistön kalvot pois ihan vaan sen takia, että
silloin mun hampaat näyttää enemmän siltä, että niissä ei olisi mitään. Ja jos on ollut jotain hymykuvia tai muita, niin mulla on ollut itsellä semmonen itsevarmempi ja kivempi fiilis, kun mä oon ottanut kalvot pois niiden kuvien ajaksi. Mut sit mä oon laittanut ne heti takas, kun on ollut mahdollista. Eli nää irtoaa tosi helposti ja nää on helppo sinänsä niin kun pitää siinä arjessa mukana. Eli aina kun mä alan syömään, niin mä otan ennen sitä kalvot pois, laitan ne tohon omaan rasiansa. Sit kun mä oon syönyt, niin jos mä oon kotona, mä käyn nopeasti harjaamassa hampaat ihan sillä lailla kevyesti pelkästään vedellä läpi. Mut jos mä en oo kotona sille, että mä pystyn harjaamaan hampaita, niin sit mä yleensä otan purkan suuhun ja purskuttelen suun vedellä silleen, että mä saan sieltä niitä ruoan jämiä pois, että niitä ei jää sinne kalvojen alle. Ja sit sen jälkeen mä laitan kalvot taas takaisin suuhun. Eli tosi helppoa ja oikeesti tossa tulee niin helposti sit rutiini, kun tää oikomishoito on käynnissä, että sitä ei oikeastaan edes niinku tajuu, että sitä tekee. Syömisen suhteen ei oo mitään rajoitteita, eli ihan kaikkea saa syödä, koska nämä kalvot tosiaan otetaan pois, toisin kuin sit taas jossain hammasraudoissa, kun ne on sulla koko ajan suussa, niin sä et tavallaan pysty ottaa niitä pois ja silloin tietyt ruoka-aineet on sellaisia, mitä kielletään. Ja se onkin mun mielestä näissä kalvoissa ihan parasta just, että ei oo mitään tommosia rajoitteita, että nää tavallaan rajoittais sun elämää. No millään muulla tavalla kuin sillä, että sun täytyy sitoutua pitää näitä suussa, mutta se on mun mielestä loppupeleissä aika helppo homma. Puhuminen mua vähän aluksi jännitti, tai kun just ties, että sit kun ne kalvot tulee suuhun, niin se tulee tuntuu oudolta ja tuleeko suu ikinä tottumaan siihen, niin kyllähän jonkun verran ylähuuli mullakin niinku huomasi, että se vähän niinku nousi, koska sinne tuli alle ne otepinnat hampaisiin ja sit nää kalvot, niin se tuntui se puhuminen aluksi tosi semmoiselta, että piti oikein niinku keskittyä siihen artikulointiin. Ja tavallaan vieläkin välillä huomaa, että jos on tosi väsynyt tai puhuu sillai laiskasti, niin se saattaa vähän puuroutua se puhe, mutta aina olen tullut ymmärretyksi ja en ole kokenut, että en olisi pystynyt näillä kalvoilla puhumaan selkeästi. Mutta ekat päivät mä muistan, että se oli vähän semmoista hakemista, kun kieli hakee sitä paikkaa tavallaan siellä suussa, kun kalvot on suussa. Ei ole sen suhteen ollut niinku oikeastaan mitään isompia ongelmia. Ystävät ja lähipiiri on ottanut tietenkin projektin kivasti vastaan ja harva edes on huomannut, että mulla on kalvot suussa. Osa on kysynyt, että ai onko sulla hammasraudat vai mikä sulla on, koska mulla tosiaan näkyy jonkun verran nämä kalvot, kun mulla on noissa etuhampaissa noita otepintoja aika paljon. Eli mulla nimenomaan on jotain tosi paljon tästä eturivistöstä. Toki myös siis alhaalta. Siellä ei ole otepintoja tossa edessä, niin ei niin paljon näy. Mutta just toi ylärivistö mulla herkästi näkyy ja totta kai kun hymyilen paljon ja puhun ja näin, niin sit ne sieltä näkyy. Mutta kaikki on ollut vaan innoissaan ja kysellyt tosi paljon ja ollut tosi niinku kiinnostuneita tästä koko prosessista. Ja moni on itse asiassa sanonut, että haluaisi itsekin ottaa ton kalvo-oikomisen jossain vaiheessa. Niin on kyllä suositellut ja suosittelen nyt jokaiselle sielläkin, joka vähän miettii, jos se vaan olisi sulle mahdollista. Yleisesti siis lääkärin vastaanotolla mä käyn, siis hammaslääkärin vastaanotolla käyn noin 4-6 viikon välein. Se on aika lailla kaikissa hoidoissa se sama väli, koska hampaita täytyy monissa tapauksissa hioa jonkun verran, eli kun niitä väännetään uusiin asentoihin, jotta ne mahtuisi siihen uuteen asentoon, niin niitä välejä täytyy jonkun verran hioa, eli sinne täytyy tehdä tilaa. Niin mä oon sen takia nyt käynyt muutaman kerran hiottamassa mun hammasvälejä hammaslääkärillä. Ei huolta, se ei satu millään tavalla. Ne tekee sen tosi ammattimaisesti ja rauhallisesti, ja itsellä ainakin on ollut semmoinen luottavainen olo koko ajan muutenkin tämän projektin suhteen, niin se on ollut vaan semmoinen ihana etappi aina, että kun tietää, että jes, mulla on taas hammaslääkäri aika, niin se tarkoittaa sitä, että prosessi etenee. Tosiaan pakko antaa jo tässä vaiheessa iso kiitos Sanna Kartanolle Lahden Mehiläisessä. Hän on ollut kyllä varmaan mun elämäni paras hammaslääkäri. Mulla ei ole koskaan ollut mitään hammaslääkäripelkoa tai muuta, mutta Sanna on kyllä karistellut ne viimeisetkin rippeet siitä, että voisi jollain tavalla jännittää hammaslääkärissä käymistä. Niin kiitos Sanna, on ollut ihan huikeeta tehdä yhteistyötä ja olla tässä projektissa just sun hoidettavana. Hyvä! Sitten mennään teidän kysymiin kysymyksiin. Eli mä kysyin Instagramissa hetki sitten, että mikä teitä mietityttää tässä oikomisprosessissa ja oikomishoidossa, niin mä vastaan nyt muutamiin sellaisiin yleisimpiin ja eniten kysytyimpiin kysymyksiin. Hinta. Se mietitytti ehkä kaikista eniten. Eli ihan ymmärrettävästä syystä raha kiinnostaa, paljon tämmönen maksaa. Pakko sanoa, että tähän ei ole mitään suoraa vastausta. Niin kuin varmasti tuli selväksi, niin tää on niin tapauskohtaista, tälle ei voida antaa mitään kiinteätä hintaa. Se
riippuu ihan täysin sun oikomisprojektin pituudesta. Eli luonnollisesti voit kuvitella, että jos sun oikomisprojekti kestää vuoden tai vaikka puolikittoista vuotta, niin se on huomattavasti kalliimpi syystä, että se vaatii enemmän hoitoa ja hoitokustannukset tulee silloin siihen. Mutta sä tarvit myös näitä kalvoja. Eli se, minkä mä noihin äsken noissa faktoissa sanoo, on se, että kalvot siis vaihdetaan joka viikko. Tai se on noin 1-2 viikon välein, mitä tapauskohtaisesti taas määrätään vaihtamaan niitä kalvoja. Eli sä saat kotiin aina hammaslääkäriltä tiettyjen viikkojen kalvoparit semmosissa pusseissa. Eli mä saan yleensä vaikka noin 4 kalvoparia kerrallaan. Se tarkoittaa, että mulla on kuukauden ajaksi kalvot. Ja joka viikko samaan aikaan joka viikko, eli mulla on esimerkiksi maanantai-aamu, kun mä vaihan kalvot, niin mä otan uudet kalvot pussista, laitan ne suuhun ja niitä mä pidän sit seuraavan viikon. Eli viikon välein vaihtuu kalvot. Niin jos sulla on pitkä oikomishoito, niin luonnollisesti sä tarvit silloin tosi paljon niitä kalvopareja, eli niistä tulee kustannuksia ja sit sen lisäksi tulee totta kai näitä hoitokustannuksia. Mun kohdalla kalvot 15 viikolta maksoi 1 500 € ja sen lisäksi mä maksoin hoitokustannuksista reilun tonnin, eli tää on ollut noin 2,5 tonnin kakku sitten kokonaisuudessaan. Kallista ehdottomasti, hammashoito on aina muutenkin, mutta mä koen, että tää on loppuelämää parantava asia ja mun terveyttä parantava asia, koska suun terveys vaikuttaa ihan koko kehoon, se on ihan fakta ja tutkittu juttu, niin se, että mä saan mun suun pidettyä puhtaana nyt tän oikomishoidon ansiosta yhä paremmin, niin se on kyllä semmonen investointi, mikä koin, että haluan sen tehdä ja mikä on mun kohdalla kuitenkin kannattavaa. Jos joskus tulee mahdollisuus tai sulla on mahdollisuus vaikka säästää, että sä joku päivä tän teet, niin suosittelen kyllä oikeesti tosi paljon. Se vaikuttaa elämänlaatuun kuitenkin yllättävän paljon. Tuleeko hoidon jälkeen mitään ylläpitävää hoitoa? Tää on tosi hyvä kysymys, koska monet ehkä kuvittelee, että no niin, että nyt kun ne hampaat oijotaan, niin sit se on siinä ja ei enää ikinä tarvii mitään. Mutta hampaathan liikkuu ihan koko sun elämän ajan. Ja siitäkin syystä mä itse asiassa itse halusin tehdä tän oikomishoidon, koska mun hampaat oli tosiaan jonkun verran vinoissa asennoissa. Ja koska ne liikkuu, niin nehän olisi elämän myötä vaan yhä enemmän ja enemmän painunut niihin vinoihin asentoihin, joka olisi tehnyt niistä hammasväleistä ahtaammat ja mä en olisi päässyt esimerkiksi puhdistamaan niitä välejä enää niin hyvin. Tästä syystä, kun oikomishoito on tehty, niin hampaathan ei valitettavasti jää siihen asentoon, ellei sitä ylläpidetä sitä uutta asentoa. Ja se, miten sitä ylläpidetään, on semmoinen retentiolanka, mikä tulee tänne hampaiden taakse. Eli se ei näy millään tavalla ulospäin, mutta se on siellä hampaiden takana, eli se on ikään kuin semmoinen tukilanka, joka pitää niitä hampaita paikoillaan sit siinä uudessa asennossa. Eli se on se ylläpitävä hoito. Joillain voi tulla myös semmoset yökalvot, mitä pidetään jonkun aikaa, mut mun käsityksen mukaan niitäkään ei tarvii niin kuin loppuelämää pitää, eli ne on vaan semmonen alkuun semmonen ylläpitävä, että kun päiväsaikaan ei tarvii enää niitä kalvoja pitää, niin yöksi laitetaan kuitenkin kalvot ja sitten tulee se retentiolanka. Eli tommonen pieni ylläpitävä osio kyllä tulee ja se on mun mielestä vaan tosi hyvä, koska muutenhan tossa ei olisi mitään järkeä, että on maksanut paljon hoidosta, joka ei sit kuitenkaan tuu pysymään. Toimiiko hoito purentaa varten vai onko se vaan visuaalisia syitä varten? Toimii purentaa varten. Itse asiassa Sita teki myös tästä oikomishoidosta mun mielestä videon, jossa se kertoi enemmän ja hänellähän oli nimenomaan purennan kanssa mun käsittääkseni ongelmia. Mulla oli purenta ihan hyvässä jamassa, eli mun kohdalla ei lähdetty niinkään purentaa korjaamaan, mutta purentaa siis pystyy korjaamaan tällä hoidolla myös. Eli tää on ehdottomasti totta kai sitä visuaalista syytä varten tehtävä hoito, mutta tää on ennen kaikkea sitä hampaiden ja suun terveyttä varten tehtävä hoito. Molemmista syistä voi hakeutua oikomishoitoon. No sit kysyttiin, että sattuuko oikomishoito? Yleisesti mä sanoisin, että ei satu. Kaikki toi, mitä hammaslääkärillä mulle on tehty, hampaita hiottu, otepinnat on kiinnitetty ja muuta, niin ei oo sattunut millään tavalla. Ainut, mikä on ollut pieni semmonen, mä en voi sanoa, että se sattuu, mutta pieni epämiellyttävä tunne on se päivä, kun sä vaihdat uudet kalvot ja kun ne on luonnollisesti kireemmät ne kalvot kuin ne edelliset, jotka on jo mukautunut sinne sun suuhun ja sun hampaat on liikkunut. Niin kun sä vaihdat ne uudet, kun ne on sit taas astetta tavallaan kireemmät sen takia, että ne haluu vääntää niitä hampaita yhä enemmän sinne oikeisiin asentoihin, niin se eka päivä on vähän semmonen, että suussa tuntuu semmoselta niin kuin kireeltä. Että on pikkasen semmonen epämiellyttävä fiilis aluksi. Mut se menee oikeastaan ihan päivässä parissa ohi. Sit oikeastaan hampaat tottuu tosi nopeasti niihin uusiin kalvoihin. Että se tässä onkin jotenkin mieletöntä, että miten se meneekin niin, että ne niin kuin niin nopeasti tottuu sit siihen uuteen. Mut kyllä ne vaan tottuu ja se on kyllä ollut ihan huikeeta.
huomata. Onko kaikissa tapauksissa hampaissa kiinnikkeet vai voiko olla vaan pelkät kalvot? Täällä tarkoitetaan sitä, että kun sä katot läheltä näitä mun kalvoja, niin niissä on tommoset otepinnat. Eli ne näkyy tommosina pieninä pylpyröinä tuossa hampaan pinnassa. Eli syy, miksi mulle on ne laitettu, on se, että ne on ikään kuin sellaiset kahvat, mihin se kalvo tarttuu ja jotta se kalvo voi vetää sitä hammasta sinne koko ajan uuteen asentoon. Mä luin näistä vähän tuolta nettisivuilta, Invisalignin omilta nettisivuilta, ja siellä sanottiin näin, mun mielestä oli vaan tosi hyvä havainnollistava teksti näistä nimenomaan näistä otepinnoista, että miksi ne siellä on. Niin mä luen tän ja sit mä vastaan vielä tohon kysymykseen loppuun. Invisalign hoitosi voi vaatia Smart Force kiinnikkeitä, eli pieniä hampaiden värisiä kappaleita, jotka kiinnitetään hampaisiin. Nämä kappaleet toimivat kahvoina, joita vasten oikomislaitteet työntävät siirtääkseen hampaita sopivalla voimalla, ja ne tekevät monimutkaisista hampaiden liikkeistä mahdollisia ilman hammasrautoja. Läpinäkyvät Invisalign oikomislaitteet istuvat hyvin ja tiukasti niiden ympärille, joten ne ovat tuskin havaittavissa. Kaikki, jotka käyttävät läpinäkyviä Invisalign oikomislaitteita, eivät välttämättä tarvitse SmartForce-kiinnikkeitä, mutta jos sinä tarvitset niitä, Invisalign-palvelun tarjoajasi kiinnittää ne hampaisiin hoitosi alussa tai sen aikana ja poistaa ne, kun niitä ei enää tarvita. Eli kaikissa hoidoissa ei välttämättä tarvita kiinnikkeitä. Mun kohdalla tarvittiin, mulla on niitä tässä melkein koko eturivistä täynnä ja hyvä niin, koska ne pitääkin korjata ne hampaat sieltä. Ja tosiaan mun hammaslääkäri sitten poistaa noi kiinnikkeet siitä hampaan pinnasta. Eli ne on tosi helppo ikään kuin hioa pois siitä sitten lopuksi. No vikaksi vielä kysyttiin, että miten hampaista otetaan muotit sitten näitä kalvoja varten. Mun kohdalla otettiin semmosella hammasskannerilla. Eli mulle ei tarvinnut missään vaiheessa laittaa sitä muottimassaan suuhun. Eli mulla kuvattiin mun hampaat semmosella 3D-skannerilla. Ja nyt mun on pakko myöntää, että mä en tiedä, toimiiko kaikki Invisalign palvelutarjoajat samalla tavalla. Että onko kaikilla käytössä tää skanneri vai tekeekö jotkut edelleen niillä massamuoteilla. Mutta mun käsityksen mukaan tosiaan tää on jo nykyaikaistunut jonkun verran, että ilmeisestikin noita kameroita on käytössä. Ja tääkin selviää vaan sillä, että kun sä meet vaikka sinne konsultointikäyntiin, niin sä voit vähän kysellä siellä sit lisää, että mikä just sen palveluntarjoajan periaate ja tyyli tehdä on. Ja mä sanon vielä tosta konsultaatiokäynnistä, että se on tosiaan siis ilmanen, eli ihan kuka vaan voi mennä sinne. Jos sä mietit Invisalign-hoitoa, suosittelen käymään siellä, koska sä et hävii siinä mitään. Eli parhaimmillaan sä saat tosiaan sieltä sitten lisäapua ja tiedon siitä, että kehen voit ottaa yhteyttä tai minne voit hakeutua sitten mahdollista Invisalign-hoitoa varten. Tää on ollut mun yksi elämän semmosista haaveista, että mä voisin joku päivä oikoa mun hampaat, ja mä olin ajatellut, että jos hammasraudat on se ainut vaihtoehto, niin niitä mä en haluais. Just ehkä tosta syystä, että mä oon kuullut, että ne sattuu aika paljon, niin kun just kun ne koko ajan on siellä suussa ja kiristää. Ja sit just toi, että niissä on aika paljon ruokia, mitä ei voi syödä. Ja mä jotenkin koin vaan, että ne on ehkä mulle kuitenkin liian monimutkaiset, ja mun tilanne ei ollut niin paha, että tavallaan ilman oikomistakin mä oisin voinut elää, mut sitten kun oli tää mahdollisuus, niin ehdottomasti halusin oikoa hampaat, ja on jotenkin tosi kiitollinen, että löysin tän Invisalign oikomishoitotyylin, koska tää on kyllä ollut todella miellyttävä tapa oikoa hampaat. Mä en malta oottaa, miltä mun hampaat tulee näyttämään. Mulla on jo semmonen 3D-filmi siitä, miltä ne näytti ennen hoitoa ja miltä ne tulee näyttämään sit hoidon päätteeksi. Sen perusteella tulee ihan upea hymy, suora hymy. Mulla on ollut pieniä semmosia epävarmuuksia, että esimerkiksi mä oon huomannut, että mä en halua, että musta otetaan kuva tietyltä puolelta, koska mä tiedän, että siltä puolelta, kun mä hymyilen, niin ne mun hampaiden vinoumat näkyy. Ja tämmösiä pieniä juttuja, mitkä mä tiedän, että kuulostaa jonkun korvaan ihan tyhmältä ja sellaiselta, että eihän sun pitäisi tollaista miettiä. Mut se on vaan fakta, että ei sitä vaan voi mitään, jos itseä joku asia häiritsee. Ja jos sen pystyy korjaamaan, niin siihen pystyy vaikuttamaan, niin mun mielestä silloin se on sen arvoista tehdä se. Mutta jos jää jotain kysymyksiä oikomishoidosta, niin sä voit jättää ne tonne videon kommentteihin. Mä vastaan siellä, ja jos mä en jotain tiedä, niin mä kysyn mun hammaslääkäriltä ja voin sitten hänen puolesta vastata siellä kommenteissa. Tykkää tästä videosta, jos tää oli sun mielestä kiva. Ja jos sulla on kokemusta Invisalign oikomisesta, niin olisi kiva kuulla myös kokemuksia kommenteissa. Tilaa mun kanava, niin me nähdään taas ensi videon parissa. Ja siihen asti, moi moi!